Juuso Lattu on pelannut miltei 70% tehoilla tämän alkukauden ja pistää pallon läpi. Nyt on Niemellä kiirettä sinne jatkeelle menee ja tunneliin taitaa upota. Lattu on jo kakkospesässä nyt ja siinä on seuraava kunnarin tekijä todennäköisesti. Kaksi juoksua ykköstilanteen purkaja itälänteen valitulta Juuso Latulta. Ja siinä on viimeistään ratkaisun makua ja kyllähän Lipon kolmospuolta on kuritettu kovalla kädellä tänään. Se on Latulle kauden toinen kunnari. Ja tästä kääntö tulee aivan tuolta kohtuullisen alhaalta. Latun kääntö tulee ja se yllättää tässä Lipon ja sinne tunneliin pallopomppiin. Sieltä on useasti Riku Niemi joutunut palloa hakemaan. Pistetään vielä kovemmat heiveistä, lähtee enemmän ääntää. Juuso Lattu! Tilanne 6-1. Kolmosen Lattu